Numero 1 Pohjanmaan lahja UPV:lle tällä kaudella Juho Ranto. Numero 2 Arpaisi Kaasmarkusta Rani Mäkinen. Numero 3 Riitalan opettaja Arto Nykor. Numero 4 Mikko Talvitie Lautasen herrana. Numero 5 Eero Kiviöä. Numero 6 Joonas Malmberg. 7 Atte Kontio. Numero 8 Perno Kulmala. Numero 9 Mattias Kitola. Jokeri 10 Janne Lähde. 11 Jesse Jokela. 12 Tuukka Mansikkamäki. Ja perioidossa Timo Lahminen, Santeri Stenroos. Voitto, sisäpeli kuitenkin oli vähän kahden ja sitä varmaan piristetty. Millainen se on illan käsikirjoitus? Vaan muutettua käsitysti. Ne mahdollisuus, että vaan sitä. Tuleeko voitto? Näin meni uskomme. Ja siellä on hyvinkäytössä liikeistä otetta nappaa. Kuinka se on? Jarkko Huli nappaa sieltä ottaa siis, niin kenttä joutu kenttä ulos se lyömään. Kumpi?
Tilaisuuteen. Tänään on Kempele napannut 2-0 voitoa, täydet 3 pistettä siitä mukanaan. Onnittelut. Kiitos. Ja Tapana Alut voittajajoukkueen pelinjohtaja saa aloittaa. Eli Juha-Matti Ranta, teillä on aika vakuuttavaa jälkeen 3 peliä ja täydet pisteet. Meneekö ihan niin kuin on suunniteltu? No tietenkin pisteiden valossa ne ne ratkaisee, mutta kyllähän tämä peli oli semmoinen aika monen opetus, että täytyy joka peli olla tosi valmis ja onnistuu ainakin jollakin osa-alueella pirun hyvin, jos aikoo pärjätä. Ja ulkopeli tänään oli meillä erinomaista, mutta sitten taas sisällä oli selkeästi heikompaa peliä. Tuossa sinänsä ihan tuli hyviä onnistumisia, mutta ylivoimaisesti eniten niin näihin 3 ensimmäisen peliin, harjoituspelit mukaan lukien laskettuna, niin tuli sitten semmoisia kopinnostopaloja ja kärpäsiä ja sun muita. Että niissä se virhemäärä oli niin iso, että se kyllä veti tukkoseksi ton pelin. Ennen peliä puhuttiin, että lyöntikeli ja nyt on kovaa kenttä. Meidän kotikenttä on aika monen suo, että tänään pallo kulkee, niin kuin lukemista näkyy. 1-0-2-1 pallo kulki myötä tuuli. Semmosta se on välillä. Mielenkiintoinen havainto tuolla ylhäälläkin arvuteltiin, että tänään tulee juoksu, että voi ottaa 10. Molempiin jaksoihin hakataan helpostikin. Tipi, niitä ei nähty. Ei lyötynä yhtään. Kättä pystyisi tulosveto jollakin kiinni. Mistäs moinen? Kyllä tuonne sisäpeli edelleen aika tokkusaa hommaa. Tietyllä tavalla jotain asioita meni eteenpäin tänään, mutta se, että meillä omat virheet, kopinostopalot, pari ratkaisua merkkivirheet tuohon viimeiseen vuoroon vielä, niin ei me voida antaa tai tehdä niin paljon itse noita paloja, että se on niin kuin lähtökohta tuohon hommaan. Kyllä me pitää parempaa pystyä. Iso homma on tuossa sisäpelissä edelleen. Okei, suorittaminen yksi asia, mutta toinen homma on vielä, että me oikeasti mietitään niitä asioita, mitä se homma pitää mennä, ettei me hölmöillä siellä. Et toki tietysti Kempele kaikki hatunnosta siitä, että ulkopeli ihan hyvä, ja niin kuin ehkä se on tällä kaudella kokonaisuudessaan ollut. Et ei se nyt helppo ollut tehdä, mutta olisi se pitänyt kyllä paremmin hoitaa. Duuni on. Kempele on hyvä joukkue ja tiedettiin se asia, mutta se, että me saadaan yksi ainoa juoksu ja sekin kohtalaisen iso haraheito, niin ei sen ihan hirveästi lohduta. Kempeleen ulkopeli oli todella pitävä ja hyvä ja varmaan siinä vaikutti erittäin paljon lukkari Jani Lassila. Oletan, että se on varmasti kriteeri, mistä nämä ykköspalkinto tuli. Vaikuttiko tuuli jollain tapaa tai miten se vaikutti? Oliko sillä mitään merkitystä? Ei sitä huomannut, kun se on peliyhtiö, että sitä merkitystä ostanut, mutta tolppa nousi molemmilla lukkarilla ihan hyvin. Pysyy lautasella vielä, niin ei sitä vaikutusta ollut. Joo, ja molemmat lukkarit pystyivät ottaa väärilläkin irti, eli tuli niinku lukkarien päivä sinänsä kyllä. Hyvää suoritusta. Atelle voisi kysyä sen verran, kun Tipi tuskaili viimeksi sisäpeliä, nyt se tuskaili vielä enemmän sitä, että mitäs pelaajan näkökulmasta niin pitäisi ruveta tekemään, että juoksua tulisi enemmän peliin? No nyt ainakin oli nuo kakkosvaihdot oli heikkoja, että niihin ehkä puhuttiin, että tuo Kyllönen pelaa kaukana, että löytää soituksia, niin niitä ei nähty tänään sitten. Ja nyt oikein ollut kepissäkään monella tähän herralla. Mitäs meidän katsotte, että seuraavassa treeneissä tehdään?
En tiedä. Arvotukseksi jää. Kempeleille ei kuitenkaan arvotus se, mitä nyt tehdään, koska huomenna pelataan alle 20 tuntia seuraavaa peli. Ja kertokaa, miten tästä eteenpäin valmistaudutaan huomiseen pöytyä. No kyllä se niinkö poristaa joukkueen kanssa heti tästä, kun päästään ja he on verrannut, että tärkeä asia on se, että voitettiin ja saatiin 3 pistettä, mutta sitten että kurssi sisäpelissä pitää saada nyt käännettyä siis sen suhteen, että ei tehdä itse niitä paloja. Se on vaan fakta, että jos et tee niitä itse paloja kuin alle 3, niin yritysmäärät on niin korkeita, että kyllä sieltä sitten tulee enemmän juoksua. Teillä on mielenkiintoinen paikka pelata huomenna siinä mielessä, että se on Pöytä urheilijaseurahistorian ensimmäinen ykköspesis kotiottelu. Siellä on varmaan maalaiset suurella joukolla vastaanottamassa teitä ja hurmos päällä olettaisin. Maalaisia mekin ollaan. Se passaa kyllä meille. Okei. Tsemppiä hei teille huomiseen koitokseen. Kiitos ja hyviä gameja. Samoin. Te jatkatte keskiviikkona Mansen kanssa täällä. Sillä tuttu joukkue, harjoituspelejä Mansen kanssa pelattu. Mitäs ajatuksia siihen seuraavaan peliin? No varmaan aika paljon keskittyminen nyt ihan omaan suorittamiseen. Että jos me ei itse syös sitä niin paljon, niin me saadaan se homma kasaan. Että toki tähänkin päivään keskityttiin paljon omaan suorittamiseen. Et katsotaan nyt, otetaan rauhallinen viikonloppu nyt. Millain meni peli? No, peli meni vähän kyllä ehkä suoraan sanoen huonosti. Ulkopelissä mielestäni ei ole minkäännäköisiä hirveitä vaikeuksia, mutta sisäpeli on kyllä hankalaa. Et vaikka saadaankin välillä joku kolmostilanne, niin sitten siellä on jo paloja alla ja muuta, niin aika hankala siitä on kaveri enää löydä kotiin. Sisäpeli tosiaan oli vähän tukkoista, että miten sitä lähdetään parantamaan? No kyllä se on ihan jokaisen kaveri peiliin katsomisen paikka. Kaikkien tarvii olla omalla kohdallaan hiukan keskittyneempiä, parempia. Et ihan henkilökohtaisia virheitä, et huolellisuutta vaan lisää. Ihan ajatustasollakin muutamia pieniä virheitä tuli mukana vaan pelissä ja selkeästi parempia ja laadukkaampia suorituksia. Millä mielin seuraavaan peliin Mansea vastaan? Eikö paha sanoa tässä vaiheessa vielä tuo vähän äskeinen peli vielä kyllä kalvaa mieltä, että kuitenkin oltiin suht lähellä, ettei kaveri juoksulla hirveästi karkuun päässyt, mutta parantamaan, pakko tuosta on parantaa. Ei voi, jos yhden juoksun tekee pelissä, niin ei sillä vaan yksinkertaisesti voi voittaa, että sisäpeli tarvii ainakin panostaa rutkasti. Loppu.